Vahde Fatsista Jyri, terve! Pitkästä aikaa taas. Täällä ollaan treenikämpällä ja tuolla joku vetelee rumpusooleja, mutta eiköhän tää video siitä huolimatta onnistu. Tänään ajattelin esitellä mun uuden hienon leikkikalun. Elikkä tässä on nyt kyseessä Epiphone Matt Heafy Les Paul Custom. Ja Matt Heafy, tämä on Triviumin nokkamies, laulaja ja kitaristi siinä. Se halusi tämän Epiphonein nimenomaan silleen, niin kuin nimikkomalliksensa, että sitten jos joku tuolla jossakin niin haluaa samanlaisen kuin hänellä, että ei tarvi maksaa siitä sitten itteensä kipeäksi. Ihan hyvin ajateltu, mä hankin tämmöisen kitaran, koska minäkin halusin Les Paulin maailman mukaan. Mä kerron kohta, että mikä tässä kitarassa on niin erikoista, että miksi mä halusin justiinsa tämän. Mutta katsotaan, että mitä tää on syönyt. Se on syönyt 22 nauhaa, ne on medium jumboja. Ja EMG81 tuossa tallapuolella, niin kuin mä aina tykkään. Kaulapuolella sitten on mulle uusi tuttavuus, tämä EMG85. En ole aikaisemmin sitä kokeillut. Ja siinä missä tuo 81, se on keraaminen magneetti, niin tää on sitten tämmönen Alnico-humpukkeri, tämä 85. Siinä on mukava kirkas soundi. Saatte kohta kuulla vähän näytteitäkin. Muuten mitä tää on syönyt, niin tässä on volyymipotikka ja sitten tonepotikka kummallekin. Ja sitten eräs erikoisuus. Matt Heafy ei kuulemma itsekään tiennyt lisäksi, että ne laittaa siihen tämmöisen. Eli tässä on sisäänrakennettu killswitchi sitten tosiaan täällä toisessa tonepotikassa, että kitara pysyy hiljaa niin kauan kun sä painat sitä pohjaan. Ja nyt päästään sitten siihen asiaan, että mikä tässä kitarassa meikäläistä niin kuin kiinnosti. Eli niin kuin sanottu, niin tästä ei maksa itsensä kipeäksi, mutta tässä on yksi juttu, mikä on jossain Les Paulissa, ja se on tää kaulaliitos, tää Access-kaula. Ja yleensähän Les Paulissa on silleen, että tässä on tämä kanta, niin se on semmonen aika lailla iso, turhan iso, ja se vähän niin kuin vie huomiota tästä soittamisesta ja aiheuttaa niin kuin semmoisen, ainakin mulla yleensä, että mä vähän niin kuin ylikompensoin sitä, kun pitää päästä tuonne ylimmille nauhoille. Ja tämä Access-kaula on sitten tälleen loivennettu, se on pehmeä, täällä ei ole sitä kantaa. Se on edelleen iso käteen, mutta sä luisut paljon mukavammin sitten tuonne ylemmille nauhoille. Että niin kuin, tää on niin kuin se juttu, että minkä takia mä halusin justiinsa tämän kitaran. Otetaan seuraavaksi vähän soittonäytettä. Markokin tulee sitten mukaan kuvaan tuossa noin. Katsotaan vähän, että miltä tää niin kuin tuntuu ja otetaan vähän tuntumaa tähän.
kahdesta nyt se Les Paul-valveutuneempi, niin mä oon kyllä tosi kiinnostunut kuulemaan, että mitä sä oot mieltä, koska mä ainakin tykkään tuosta kitarasta aivan mielettömästi. Kyllä se hyvältä tuntuu. Siis, no mä en ole mikään niinku semmoinen oikein tiluttaja, joka soittaa korkealta ja kovaa koko aika, vaan se, että niinku semmoinen yleistuntuma oli aika lailla sama, mitä niillä Les Pauleilla on, mitä mulla itsellä on. Ei se niinku, mun mielestä toi ei niinku tuntumaltaan häviä Gibsonin niinku Les Pauleille silleen, että vaikka toi niinku on Epiphone, niin juuri mitenkään. Et mun mielestä on niinku, tuntuma on parempi kuin useimmissa muissa niinku Epiphone Les Pauleissa, millä mä oon itse soittanut ja mitä mulla itsellä on ollut. Niin. Tuntuu, että se viimeistely on ollut äärettömän hyvää ja se, että se soi tosi nätisti. Kaulaprofiili oli semmoinen, mistä mä tykkäsin tosi paljon. Siis se oli oikeasti semmoinen, että se tuntui, että se istui tosi hyvin heti alas. Soundi on, mä en ole mikään niinku aktiivimikkien ystävä ollut. Siis silleen, että mulla ei ole itsellä ollut koskaan aktiivimikki-kitaroita. Niin yllätyin kuitenkin tavallaan positiivisesti siitä, että miten niinku jymäkkä se soundi on. Ja tavallaan se, että niinku se jopa jäi niinku vähän houkuttelemaan se, että niinku voisiko ehkä itselläkin joskus olla aktiivimikit jossain niinku Les Paulissa. Se on tietenkin taas paljon kiinni siitä, että mikä se niinku kitara on itsessään, ja musta tuntuu, että se soi mukavasti. Just tuosta kaulan profiilista ja leveydestä ja niin edelleen, niin täytyy sanoa, että no, se vaikuttaa äkkipäitä, siellä tulee taas noita rumpusoleja ja alkaa häiriintykö. Niin, tuntuu, että se on niinku aavistuksen jopa vähän leveämpi, mitä mun esimerkiksi siinä Gibsonissa on. Ja nyt olisikin ollut tosi mielenkiintoista tosiaan, kun on tuossa toi 85 tuo kaulamikki, että niin kun olisi ollut semmoinen kitara, jossa se 81, sitä olisi ollut kyllä kiva verrata. Joo, totta. Se mun pitää sanoa myös sitten ihan rehellisyyden nimissä, että tuo XS-kaula, niin se ratkaisee niin kuin tosi paljon niin kuin Les Paulin ongelmia. Ei kaikkia, mutta niin kuin sanotaan, että mäkin vaan niin kuin silleen solahdan niin kuin sen ylös, kun mä taas kuitenkin soitan paljon siellä. Siinä on tosi kiva mennä. Se on taas just makuasia. Siis silleen, että sä oot tottunut tietyn tyyppiseen kitaraan, missä sä pääset helposti sinne korkeille kauloille. Moni taas, jotka on tottunut ja vedellyt Les Paulilla, niin niille se välttämättä ei ole niin iso ongelma tavallaan, vaikka siinä on niin aika paksu se viitoskohta. Mutta tavallaan se, että siinä on sitten omanlaiset juttunsa, millä sinne niin mennään. Niin onhan tossa niin tavallaan, kun sillä soittelee ja tosta vähän testailu, niin kyllähän se niin tosi nätisti niin menee sinne ylös. Kyllä joo. Voi tietenkin olla, että mä saan tyylyn tuomioista Les Paulin puristelta, että jätkää ei osaa. Mutta itse asiassa yksi asia, mikä niin mulla niin on... Niin tulee Les Paulissa niin yleensä on se, että kun sitä tavaraa siinä, niin mulla tulee ylikompensoitua. Niin, että mä menen liian kauas sitten, kun mä jollakin lailla niin yritän niin sen kaulaliitoksen ohitte niin tulla sieltä, niin tuo niin pitkälti ratkaisee kyllä sen. Kyllä. Ja no tavallaan myös Les Pauleille ja monille joillekin muillekin kitaramerkeille ei vaan Les Paulista, mutta paino on kanssa toskin ihan kohtuu kiitettävä. Joo. Kyllä niinku, mutta no, joku tykkää, joku ei. Mä itse tavallaan tykkään jopa sitä, että kitarassa on vähän painoa, että se jotenkin keikoilla soittaa seisalta ja sun muuta, että mä tykkään sitä, että se vähän niin kuin tuntuu, että se kitara on siinä. Joo. Tulee jotenkin semmoinen tukevampi olo siinä. Joo. Ja sanotaan mun kohdalla niin tuo kitaran paino, sehän painaa enemmän kuin mun Explorerit. Voi tehdä ja kannattaa ehkä tehdä tietoinen ratkaisu sitten, että ottaa leveämmän hihnan siihen. Mullakin tuossa nyt leveämpi kuin mitä mulla yleensä on ollut. Ja toi Killswitch mua itseä kiinnostaa silleen vielä, että niinku pitäisi joskus päästä oikeasti testaamaan paljon enemmän. Mä oon joskus jopa miettinyt, että mä modaisin omaan Les Pauliin semmoisen Killswitch-ratkaisun, että se on ihan kiva. Se mun mielestä tuo Killswitch, niin se ei ole niin kuin EMG-juttu, vaan se on jotain muuta. Joo. Että eiköhän se sitten onnistu. No sehän on aika monissa malleissa nykyään on toi Killswitch, että se on ehkä semmoinen niinku, kyllähän se on kiva, sillä saa katkaistua helposti signaaliketjuja, jos tarve on. Ei, niinku, ja monet tykkää käyttää sooloille ja muissa riffeissä ja systeemeissä niistä Killswitchiä. Mutta mulle itse se on aika tuntematon sillä lailla, että mä en ole koskaan oikeasti soittanut kunnolla kitaralla, missä on olemassa Killswitchiä, että mä olisin käyttänyt sitä paljon. Joo. Sitten vihaajille tiedoksi sen verran tosiaan, että sinne kitarassa ei tule mukana plektratelinettä, että mä oon ihan itse laittanut sen siihen, että teidän ei tarvi. Nätti kitara, kaikin puoli hyvä tuntuma. Mä väitän, että se on niinku ihan rahansa väärti ihan oikeasti. Siinä on ihan hyvin mietitty se, että niinku, no joillekin tietenkin se, että mitä lavassa lukee, merkkaa tosi paljon. Joillekin tietenkin faneille
tommonen on niinku mahtavaa, että niinku voi sen idolinsa niinku nimikkokitaran ostaa, mikä on kohtuuhintainen kuitenkin. Siis silleen, että sen voi saada niin, että ei tarvitse maksaa niinku montaa tuhatta euroa sitä niinku signature-versiosta. Se on mun mielestä ihan hienoa. Hiifi sanoi itse sillä lailla, että sä haluat sen nimmari laitetaan just siihen levyyn, siihen kaularaidan suojuuslevyyn. Että sitten jos hänestä ei tykkää, mutta tykkää kitarasta, niin ei vaan sen siitä. Joo, siis siinä on mietitty aika pitkälle se homma. Ja siis se, että hyvä kitara se on. Kyllä. En yhtään niinku epäile, etteikö toi niinku mene kuumille kiville loppujen lopuksi, kun jengi pääsee testaamaan sitä. Varsinkin jos tykkää raskaammasta musiikista, että soitat itse sitä, niin tuolla aktiivimikkisetillähän saa haava. Siis todella loistava. Joo. Sillä saa, niin kuin äskenkin, kyllähän tuon Bukeran kanssa toi toimii niin tosi mallikkaasti. Joo, Bukera oli niinku valinta tähän kyllä just siksi, että kun se on heavy keppi, niin sitten otetaan heavy kaappi. Kyllä, joo, mutta kyllähän toi niinku heavin on ihan selkeästi suunniteltu. Kyllä. Et se, että vähän mua arveluttaa se, että kuinka lähtisi joku traditionaalisempi, joku bluesi tai joku tämmönen, että niinku, mennäänkö siinä sitten vähän liian rankalla soundilla kuitenkin, mutta se on makuasioita. Loppujen lopuksi kitara on kitara. Kyllä, nimenomaan. Mutta loppukaneetiksi semmoinen asia, että niin tuosta on siis olemassa sitten myöskin 7-kielinen versio tuosta kitarasta. Mä valkkasin 6-kielisen, kun en mä päässyt sisään 7-kielisiin. Mutta Vahdivats kiittää tältä erää. Nähdään pian taas. Moro!